Moi. Tervetuloa Joo. Tervetuloa meidän kanavalle. Tänään pelataan vähän Silver Rankedia täällä Oh my god. Elias Kydön kanssa. Noniin. Jemmettiin uutta vaan kehiin. Joo. Tänään me puhutaan siitä, miten... Siitä. Laginen mun internetti on. Joo. Okei, voidaan puhua siitä minkä takia... Vittu. Venä, mä menen nopea chattiin tästä. ChatGPT keksii vielä tämän päivän aiheen. Vittu. Haluaisin Iceboxin. Asket, oh my god. Onko sulla vieläkin se hemmetin video päällä? On. Ei tää haittaa mua, mulla on paljon tilaa. 2 teraa tilaa, joo. Joo. Mainitse se vielä kerran. Netherite. Voidaanko puhua Netherite-incidentistä? Joo. Mikä kulttuurinen vaikutus silloin ja niinku... Okei. Hei, missä sä olit, kun sä näit ekan kerran Netherite Ingot-incidentin? Mä olin mun kotisohvalla ja kun se tapahtui, niin muistan sen vielä tosi hyvin. Mun sydämessä tapahtui joku tosi iso pulssin vaihdos ja sit mä olin tosi shokissa. Entä sulla? Mulla on semmonen muistikuva, että oli kesäpäivä. Se on sellaisen TikTok-kuva. Sitten kun se tuli siihen, mä eka nauroin silleen, haha. Sitten mä oon tarvitsin silleen niin paljon silleen painoarvoa mun elämässä. Sitten myöhemmin se on niinku löytänyt tiensä mun jokapäiväisen elämään. Toi on tosi hyvä. Mun mielestä kaikki pitäisi tietää tästä incidentistä. Mun mielestä on niinku... Hei te katsojat siellä. Niin. Kertokaa teidän kokemus asiasta. Joo, pistäkää kommenttikenttää teidän kokemuksia. Nyt mä tiedän videon aiheen. Otetaan netistä. Hello. Extremely difficult. Would you rather? I'm sorry, Chinchum Cham for Scam Gecko, I'm sorry. Joo. Pitäisikö tehdä se silleen tälleen näin? Joo, jos tää on niinku Valorant aihe. One Borla for me, please. What? Fuck. Reloading. Got him. Come on. Bappe hoitele. Tän eka episodin nimi voi olla nimen Brainstormaus. Ei oikeesti. Ei kun tän eka jakson nimen tästä se alkaa. Okei. Baby. Samba do Brasil. Tästä se alkaa. No niin. Siis mitä hittoa? Täällä on Netherite. Täällä on Netherite. No siitä mä just niinku... Luuletko sä, että mä niinku tyhjästä nysäisin ton? Joo. Sori, mä en oo niin... Miksi sä otat ne sillä... Wingman's gonna plant spike. Häh? En tiedä. Spike's sticky. Thanks, little man. Onks tää vähän disrespectful ottaa Phantom tokalla roundilla? Ei. One enemy remaining. Market. Noniin, haluatko sä Inspected. kuulla tän Would you rather kysymyksen? Ne on tosi pahoja. Joo. Ne on oikeastaan kuvaisia. Noniin. Would you rather receive an alert every Junjun, time you your like my gecko? parents hook up? Mitä? Have your Kerro. Sano uudestaan. Okei. Would you rather have... Miks nää huutaa täällä? Oota, kuuntele myöhemmin. Okei. A. Blocking sight. Last player standing. Please. Strain. Chill, nigga, chill. Just let them Okay. try to Okei, Noniin. sorry. Tämä muteen tän ihan oikeesti. Tää laita ainakin... No too much focus. Too much focus is very fucking bad. Would you rather receive an alert every time your parents hook up? Vai have your parents receive an alert every time you hook up?
No, eka, koska mun... Sanoisin saman, koska ei niiden tarvitse tietää ja sillä... Mua ei haittais. Joo, sama. Ei herranen! Hemmettiin. Cornball. Heaven. One enemy I'm remaining. good for 3. Onks tää smurfing? Go get him, buddy. My wingman's down. Fuck, Teijo is fucking crazy. Aika hullu. Okei. Seuraava Would You Rather Bra. question. Mä haluun Come on, miettiä näitä. one beer for me, please. Would you rather One kebab pry for off Killjoy, your please. thumbnail with a fork, Come on. put a toothpick under your toenail and Thank you. kick a wall? You want to play? Let's I play. love you, my team. Up and away. Dizzy has targets. Right there. Mä en kyllä niinku tiiä. Sale peukalon kynnys. Wingman's planting. One Kumman sä valitsisit? Please, funny. Peukalon kynnen, koska... Tiedätkö se hammastikko menee ihan sikasyvälle? Mut se ei sanonut kuin pitkä hammastikku. No, joo, tai joku mikrohammastikku. Jos niinku käänpyöllä on vähän hammastikku, niin... Mut se voisi olla hammastikun palanen. Enemy Steve. Äijä sä keksit nyt. I love. Tässä on 2 vaihtoehtoa. Sä et voi kiertää sitä. Sun pitää valita joku. Watch my wingman, please. Huh! Oh, one enemy remaining. Holy shit! I'm crazy. Mikä on tuo? Thank you. Onks se tosi... No oliko sulla 4ko? Joo, sit toi Killjoy vaan niin. You woman. Where you go? I don't see. Where you woman? You woman. Ah, fuck you. I will rip Okay. the light from them. Nothing. I go your home. Fuck. You like? Mitä? Hyvänen aika. Yeah, you see. Right. I got trash in my eye. Yeah, and it They hurts. mess with one of us. They mess with all of us. Don't worry. Come on. Come on, Phoenix. Come on, I have a discussion for you. Coaching. Come on. Yep. Oh my god. Your mom? I'm like your mom. Okay, you go. You're ready, bro. Me when I'm gay tai jotain. Ei, Hei, se just meni pois, mä näin sen. ihan pilvessä. Hyvä. What is my flesh? Wow, kebab consumed. Joo, hitto, se varmaan Oui. seivaa. Kemmy op. Kohta kemmy op. In mid. Placer. I need a drop. I need a job. Cheers. Thanks. Don't worry, nigga. Don't worry, man. Where are you from, guys? Oh, Tällä mut siltä se tuntuu. Nää itse on. Oh, mä näin, toi oli aika clean. Toikin oli ihan clean. That's true. Good advice. Can someone buy me, please? Wham. Oh man. Ei, miksi me laitetaan team chattiin? Right there. Ei. Plus toi ei toimi Valorantissa. Okay. Niin, koska kaikki on homoja. No just niin. Don't worry, bro. No. Last round in the half. No Mä en oo... niin.
or give it to me. Mä just puhuin Good vahingossa cause chat. either way. Ups. Nyt sä exposasit sun sukupuolen. Ei, voi olla vaan joku pikkulapsi. Totta. Mähän oon vaan 11. Just näin. Sen on näköinenkin. Hei, Spike planted. älä kuole! One Älä! enemy Älä remaining. kuole! Last player standing. Ajoitus. My bad. Ei, mutta sä saat sen siitä. Pick left, Sulla on pick vaan left, bro. oikealla. Plus. Silloin aikaa. Silloin aikaa. This woman. Totta. Oota se hetki. Mitä helvettiä sä just teit? En mä tiedä. Jotenkin tiedä. Tuli tämmöstä sound designingia. Siis mä mä en jaksaa siitä, kun mä sanoin, että mä postataan videon YouTubeen. Onko se vieläkin On! rekordaa? En voi jaksaa pistää pallerot. Pikku maissipallerot. Up you go. Ei varmaan Spike aloita, että planted. 3 tyyppiä on flankissä. Get him, wingman. One En enemy mäkään remaining. olettais. 62. He is one hit. Reloading. Mä en osannut yhtäkään. Going up. Maybe. Kiitos. Careful. Spike down A. Nice. Mä yritän holdaa. Someone's in. Reload him. Ei, ne sai sen! Take this back. They have the spike. Mikä on sun mielipide? Onks Everyone Niinku- makes fun of German officials. niinku lastia liian Another, paljon another. Loveen verrattuna? Try, free kill. Joo, mun mielestä me pitäis siirtyä takas siihen, että sä 12-vuotiaana sillä päätät, kenen kanssa oot sun loppuelämä. Sitten muutatte sillä maatilalla. Syöt tätä palttuleipää ja en mä tiedä. Hei, ne tulee muuten sinne, ne tulee puuhun. Joo, ne tulee. Mä huomasin itse asiassa. Ich kommer! One down. Mä oon outlaw. Lover. Go. Be faster. One enemy remaining. He's sneaker, no way. One bullet challenge. Tiedät, Left, bro, left. vasemmalla. Last No niin. one down. No you. My jet, my waifu jet. Remember, your weapon is My only a tool. Voi pysyt, vedä pisitäs vähän kohdalla. Jet. Are you married? Pitäisikö mun puhua tälle jäbä? I'm recording this to the authorities. Shh. Joo, täällä on smokit. B. Dizzy's up top. Onko tää joku käänteispsykologia tää kekko, kun sitä ei oo? Joke's over. Ooh, You're dead. my ult's ready. What the fuck? Block the sight. Wow. Reloading. Stay down. One enemy remaining. Spike down A. I swear to God, son. Match point. Yo, we are so close. Can someone Yeah. buy me, please? Me too, bro. You can buy me. Thank you. Se oli läppä. Hei! Mitä mä oon- I'm sorry. Samba do Okei, Brasil. Joo vittu. Takas 16. Duck. Nice. I shot. I do see the clip!
Probably A. Joo. Yeah, careful A, careful A. I stay B. I mean, you can go. Ei! En mä uskalla enää. Player standing. Mä yritin... Just play time, man. 10 seconds left. No way, bro! What was that? Sorry, bro. I thought he was stepping behind me. I don't know. Sorry. Se on siinä vieläkin. Jaa. Bro, pick, don't fear, no fear. You can. Okay, man. Blocking sight. You have power, bro. Bro, you believe in yourself, bro. Trust. Okay. Muistakin That's kovin. You fucking good, bro. Omen goes Last first. player standing. Niinku mitkä volki. Tää on semmonen kummareas 4. Valorant Edition. Mun pitää lopettaa! Mä en kohta voi julkaista tätä enää. Joo. Se rajapinta on mennyt ja sillä aika here, kauan just. sitten mä kuulin sen. Player. Very good, very good. Jos tää klutchaa tän, niin mä annan mun... Mä annan mun kaikille tilaajille euron. Swarm grenade out. Yes. Defenders Good win. game, guys. Okay, that's done. Very good, boys. Load initiated. I was born to be a YouTuber. Tää olisi tylsä video, mitä niinku... Ai joku... 16! 23! Oh my god. Tässä olit match MVP. Uh, Make it make sense. I'm just beautiful. Kätysuola. Suolakäty. Mitä? Nyt mä voin... Okei. Kiitti kaikille, kun katsoitte tämän videon. Painakaa Joo. tilausnappulaa. Ja sitä kelloa. Ja pistäkää kommenttikenttään. Mitä voi... Ei nyt mä putosin. Älä poista sitä. Ei kun Sä mitä mä voit voin poistaa? katsoa, jos- Mitä mä voin pistää tätä? Mä en osaa poistaa tätä. Sitten kun tähän aa. tulee vielä Noniin. outro, että... Joo. This is... Mikä mun nimi on? Pulpoika signing off.